vittu tämä nyt oli? Vittu mikä mulkku sä jätkä oikein? Mikä vittu tuolla on? Joku saatanan kiinari tai jotakin. Mitä vittua oikeesti? Hyvä Mr. Tuomo, tämä oli tämmönen trolli. Jos ei onnistu niin harmi. PS oot hyvä ja lisää. Vittu tossa olisi varmaan sormi. Vitun idiootti oikeesti. Terveisiin Vinski 2000. Vittuko tässä ei palauttaja nostotettu? Voi saatana kun mä oisin laittanut ton jutun vittu. Onks sä Vinski vähän vitun idiootti? Siis niinku mikä saatana sulla päällä?